Mulla oli 2 viikkoa sitten synttäri ja Ella ja muut mun läheiset järkkäs mulle yllätyssynttärit. Päädyinkin sitten St. George Ellan kaa yöksi. Oli kylpyläkäyntiä, yhteinen dinneri ravintola Nollassa ja muita pieniä yllätysjuttuja. Mä en oo ollut kovin hyvä järkkää ylläreitä, mut nyt mä oon sanonut, että okei, me ollaan tiistaista perjantaihin etätöissä. Ella ei tiedä, minne me ollaan lähdössä. Mä en oo sanonut mitään tosta reissusta. Ensimmäinen steppi on se, että mä teen pakkauslistan, mitä sen pitää huomenna ottaa mukaan. Urheiluasuja, hienoja asuja, työkone. Ettei Ella heti tajua, että me ollaan menossa johonkin kaupunkiin, niin pitää laittaa pari hämäävää hyttysmyrkkyä tulentekovälineet. Ja jotta tästä saa vielä vähän romanttisemman jutun, niin nämä paperin laidat kannattaa polttaa. Turvallisuus kuitenkin ennen kaikkea. Katsotaan, miten tämä onnistuu. Mä kätken tämän toisen lapun tänne sen alusvaatteiden joukkoon, mikä tarkoittaa, että se näkee sen tänään. Mitä sä oot ajatellut pakkaava? Onko sulla tarpeeksi alussa osui? No mulla on viidetty. No pitäisikö ottaa vielä vähän täältä kaapista lisää? Ja se on lappu! Oliko se eka yksi? Hei. Mut miksi tää on 2? Höyrytän mukaan juhla-asu. 6 steamerillä. Ai mä huomannut, että sä oot täällä. Mm. Mä voin sanoa, että tää pelastaa sunkin elämän. Yksi laiva lähtisi 1,5 tunnin päästä, toinen lähtisi 2,5 tunnin päästä. Mä olisin halunnut lähteä jo aikaisemmalla. Siihen ei ihan ehitä, koska Ella on yhdessä haastattelussa tuossa Katajanokalla. Ja mä veikkaan, että se luulee, että me ajetaan jonnekin pohjoiseen. No niin, vihdoin pääsin lähteä himasta. Auto on täyteen pakattu. Joo. No niin. Yes. Moi. Kiitti. Kiitos. Palataan. Hei. Moi. Ai, että Tallinnaa sitten lähetään. Oliks yllättynyt? No joo, mä olin ihan silleen, että se meni verkkoon. Ella on kova juomien ystävä, joten tästähän ilahtuu. Aperol ja kini. No eipäs. Mitä? Jos mä sain päättää. Ensimmäinen pysäkki Tallinnassa ruokakauppaan. Mä annan Ellalle 50€ budjetin ja Ella saa mennä ostaa, mitä se haluu syödä. Eli tehdäänkö me kaikki niin kuin itse? Arvaa paljon maksaa. No, 100€, 88 senttiä. Seuraavaksi mä pyydän sua katsomaan sun laukkuun. Se on vihje. Majoitukseni 99 on Bob W. Ovikoodi. Tervetuloa sydän. Juha P. Mielenkiintoista, joo. Mä paljastin Ellalle just, että tää on yhteistyössä saatu. Mut mä oon tietysti tosi iloinen. Mun mielestä niinku tosi siistiä päästä yhteistyön kautta tutustua tällaiseen paikkaan. Salatti. Kakku. Good morning. Heräsin 6.50 herätykseen, koska mun parkki loppu, tai ilmanen parkki loppu 7, mun piti käydä siirtää auto pois. Nyt kello on jo vähän vaille 9. Ellalla on miitti käynnissä ja mä tiedän, se ei ole vielä syönyt aamupalaa ja mä tiedän, että se haluaa kahvia. Joten onks tää nyt 7. tai 8. pikkulahja, niin mä käyn hakee sille kahvilasta kahvia. Teillä on vastuussa tästä kehittymisestä ja erottautumisesta. Aamupäivä mennyt ihan töiden parissa. Editoin Paulu Sarajuuri videoa. Nytten tein nopean lounaan pastaa kanankoipia ja saldeen. Mun mielestä näyttää oikein hyvältä. No niin, nyt on tauko. Okei. Kumpi käsi? Lähdetään salille. Kuntosali oli käyty. Se oli mun eka treeni kyllä pitkään aikaa, koska mulla on ollut tää käsikipeä. Tai eka tollanen, missä mä oikeesti tein jotain oikeita liikkeitä. Ja nyt sitten, mikäs tän rannan nimi oli? Tän nimi on siis Stromirand. Ja vesi näyttää olevan tosi alhaalla. Uinit uitu. Nyt
lähdetään syömään, mutta tää on täysin omakustanteinen. Ella tai oikeastaan saa. Ella tarjoaa, ettei tule liikaa luksusta. Vaikka eihän tää mitään luksusta vielä olekaan ollut. Ainakaan Ellan mielestä. F-Hone ensimmäistä kertaa tuotti pettymyksen. Alkuruoka, pääruoka, ihan ok. 3/5. Mutta siis halpaa, suht hyvää, mutta pitäisi pysyä siinä burgerissa. Tää aamupäivä tehty hommia täällä kämpässä, just kuvasin täällä setupilla videon. Kiva kuvailla videoita eri paikoissa, kun normaalisti tämä majoitus on saatu Bob W:ltä. Ne halus, että mä tuun kuvaamaan videoita niiden paikkoihin. Niillä on Helsingissä, niillä on Tallinnassa näitä huoneistoja. Mutta nyt me lähdetään lounaalle, koska mun videon kuvaus vähän venyy. Ja tuolla on kärttynen ja nälkäinen tyttöystävä. Toi Teliskiven alue on ollut pitkään sellainen trendikäs uusi paikka Tallinnassa, mutta oikeastaan se on ollut sitä jo varmaan 10 vuotta. Ainakin Ellan mielestä se on nähty, joten nyt me tultiin tsiikaan vähän uutta paikkaa, joka on sit Kalamaja. Ja tää on ainakin ihan tän väkeä, eli kyllä jengi on hyvin löytänyt. Okei, vähän tuulista, mutta otettiin alkupalat ja nyt jatketaan fotograafiska sinne syömään. Okei, alkupalat tuli. Nyt on kyllä ruuat kondiksessa, jos verrataan aikaisempiin safkoihin, niin näyttää äärimmäisen hyvältä. Kyllä se on vaikutus, miltä ne annokset näyttää. Nää näyttää luksukselta. Toi sun näyttää tosi hyvältä. Ei silleen kyllä tääkin näyttää. No, kelpaako nyt? No, kelpaa. I'm very happy. Fotograafiska, erittäin hyvä. Se oli nyt Ellan synttärilahja numero... Paljon sanoisit? En mä tiedä. 20? Koska aamukahvikin on kai synttäriyllätys. No, se on jotain 14. Menny vähän laput ja laskut sekasi. Tosi hienon näköistä. Jätettiin auto Virukeskukseen, Ella kävi vähän jobbailemaan ja nyt tuotiin pyörii vanhaan kaupunkiin. Hyvä lounas ja varmaan näiden 3 vuoden aikana, kun me ollaan oltu yhdessä, niin 96% aterioista ravintoloissa me jaetaan aina. Yhdessä tilataan, mutta Ella on aika vahva näkemys siitä, mitä se haluaa syödä. Sitten maistellaan molempien safkat, tai siis syödään puoliksi. Tähän reissun loppuu vielä pientä draamaa. Mä olin varannut Helsinki-Tallinna-liput kello 19.30, enkä Tallinna-Helsinki-liput. Ja tunti ennen piti olla check-inissä, ja siitäkin vähän myöhästyttiin. Mutta nytten syke vähän laskeutui, kun päästään ajamaan tänne laivaan. Oliko onnistunut reissu? Oli onnistunut. Varmaan. Lopetetaanko video tähän? Joo, ei jaaritella pidempään. Onnistunut. Moi, nähdään seuraavassa videossa. Moi.